Attention, we have a problem. Paloasennushommia. On kuulemma ääniongelmia. Ei mulla, vaan koneella. Käydään katto. Kramerin pienkuurme sieltä tuli. Tuttu merkki monelle. Omistajan mukaan vanhat työvalot häiritsee radion. Katsotaan, riittääkö valojen päivitys vai pitääkö myös vaihtaa johdot ja tarkistaa mahdollisuuspisteet. Käydä katsomassa myymälästä, mitä vaihtoehtoja löytyy. Löytyyhän sieltä asiakkaalle ratkaisu. Eli optimumin työvalo erittäin levällä valokeilalla ja markkinoiden parhaimmalla häiriösuojalla. Ei muuta kuin asentaa. No niin, nyt rokit taas raikaa. Päivitys oli todella helppoa ja nyt saatiin enemmän tehoa ja parempi valokeila kuin niihin vanhoihin. Ja johdot oli sopivan paksuiset, että niitä ei tarvitse päivittää, että ne kestää nämä uudet valot. Ei muuta kuin hommiin.